and out. One love. Ja näin Niklas Müller aloitti tuosta oikeasta ruudusta tämän ottelun. Häviää kuitenkin heti ensimmäisen pallon. Niklas Müller, turnauksen ykkös sijoitettu valkoisessa paidassa. Mustassa paidassa Paul Coll on karsintojen kautta pääsarjaan päässyt. Oli seelantilainen. Ja Niklas Müllerin kotimaa oli Sveitsi. Kaavioiden tekovaiheessa siis Müllerillä oli muutamisiaan Olli Tuomista korkeampi ranking. Sen takia hän siis turnauksen ykkös sijoitettu. Tällä hetkellä Tuominen kuitenkin ranking-sijoitukseltaan Mülleriä korkeammalla. Jesvet, one all. Softcore Finnish Open 2014. Number one seeded Niklas Müller in the white jersey. And through qualification, Paul Coll, New Zealand in a black jersey. You can also follow us through Twitter at SFO. Yes, let one all. Hand out, 2-1. Virhe Kollille tuolta menee etukulmasta. Tämän ottelun jälkeen ensimmäinen suomalainen pääsee kentälle. Villillä kortilla pääsarjassa oleva Matias Tuomi kohtaa kello 18 alkavassa ottelussa nelossijoitetun Zahed Mohamedin. Molemmat pelaajat tuostakin parista ovat olleet Finnish Openissa aikaisemminkin. 3-2. Hand out, 3-3. Käynti Mülleriltä kämmen tappo etukulmaan ja se tuo pisteen. No let. 5-3. Minusta aivan oikea tuomio. Pallo oli jo niin syvällä tuolla kulmassa. Collilla ei vapaassakaan liikkumistilanteessa olisi tuohon ollut asiaa. 6-3. Hand out, 4-6.
5-6. Kauppakeskuksessa 6-0. Asiakasmäärä on hieman ruvennut tippumaan, mutta pääkatsomon väki lisääntyy. Tämän ottelun jälkeen suomalaiset kehissä peräkkäisissä otteluissa. Kerkeää Müller siellä kolsaa ja toiseksi viimeisen lyönnin tuonne 7-6. Nikkiin. Pallo ei pomppanut juuri ollenkaan. Müller sai tuon pelastettua, mutta ei enää seuraava. Six, right side. Marker in this match, Mr. Markus Vanhanen, referee Sebastian Wenning, commentating Markku Polkkonen. Joutuu takalasin kautta yrittämään Müller-palautusta, ei Nine tuossa six. Kuitenkaan onnistu. Hieno piste call. Ten six, game ball. Karsinnasta läpi tullut Kollo on viemässä ensimmäistä erää turnauksen ykkössijoitetulta. Hand out, 7-10, pallot menossa. Game ball. Kolme eräpalloa vielä Kollilla tässä ensimmäisessä erässä. Mülleriä vai voi saa tuon eräänkin tuolta kämmen takaa nurkasta selkää etuseinään päin. Ei 10, game ball. Ja vielä ainakin kaksi eräpalloa. Kollilla pystyykö hyödyntämään, Nine, ei ainakaan game ensimmäistä. Ball. Ja sieltä karsinnoista tullut pelaaja Kol yllättää ensimmäisessä erässä Müllerin. Yeah.
Second game. Mr. Cole serves. Love all. Hand out. One love. Back online. Number one seeded Müller lost the first game to Cole. Cole was qualifier from Tuesday and Wednesday. Are we going to have a surprise in this game? Hand out. One all. After this game, we will have the first Finnish player on court. Matias Tuomi from Finland will be against Zaid Mohamed, Egypt. Stroke. Hand out. Two all. Kall tuossa pikkustopparin, mutta sitten joutuu lisää vähän pulaan. Mennään taas tasapäin ja sieltä Kallin helppo virhe. 3-2. To right side. Tomorrow will be the second day of main draw. Matches start at 4 p.m. Four games to go tomorrow. Hand out, 3-4. Hand out. 5-3.
tuomitaan kuin tuomitaankin. Ali, tuo Kallin lyönti. Ei mitään letpalloa ja sieltä syöttö Müllerille. And out, 4-5. Loistavasti pelaa Müller tuon. Hand out, 6-4. Siirtää helposti pallon vaan kämmen takakulmaan. Müller avaa tuo kentän Colin huonosta lyönnistä. Hand out, 5-6. Ei Müller loukkaannut tuon enempää tuossa tilanteessa, hieman varoo jalkaansa. And out 7-5. Yes, let. 9-5, right side. Vuorotellen onnistuvat pelaajat noissa hyökkäyslyönneissään. Tällä kertaa kolottaa pisteen kämmen etukulmasta. Hyvin tulee Kollo painostuksesta pois, alkaa rakentaa nyt sitten omaa hyökkäyspaikkaa. Kovallakaan pelaajalla ei minkäänlaista merkkiä väsymisestä. Hyvää peliä ja sitten rannekääntö Mülleriltä tuonne rystytaakse ja sentä piste. Neljä eräpalloa Müllerillä. Ei tule ainakaan ensimmäisellä. Tasoittaako ykkössijoitettu erälukemiksi 1-1.
11-7. 1-1. Third games. Games are 1-1. This player serves. Love all. Line. Safkor Finnish Open 2014. Number one seeded Nicholas Müller in white jersey. 1-1. Saa Kol sinne työnnettyä pallon. One love. Kämmenee tuo kulmaan. Vastastoppari hieman liian helpon antaa Müller tuolta pikkupostilla. And out. 1-1. Ei aivan niin viihdyttävää peliä tämä kuin tuo Veining koukkalottelu, mutta aika ajoin nämäkin pelaajat lyövät viihdyttäviä lyöntejä. Tässä hieman enemmän pidetään omat virheet minimissään ja sieltä Müller hakee pisteen rystyt takakulmasta.
pallo meneillään. Sitten Müller olisi melkein voinut pallon tuosta saada takas. Wingi olisi osunut Colliin, mutta päättää lyödä ja helppo virhe rysty eteen. Tuo pallo tuomitaan vanhaksi. Hieman taisi kerätä levätä tuolla rystynikissä. Hieman koskettaa peltiä tuo Müllerin lyönti piste Collille. Tärkeitä hetkiä mennään molempien pelaajien kannalta. Kumpi lähtee tästä peliä viemään ja saa tuon 2-1 johdon ottelussa. Lyönti Mülleriltä. Pikku boosti jää matalaksi tuonne, eikä Cole tuohon kerkeä. Sitten painostaa tuonne kämmen linjaan Müller. Venteet ole loistelijaita, mutta painostuksen päätteeksi Cole ei enää saa tuota lyötyä. Jälleen saman tyylinen tilanne kuin monta kertaa aiemmin. Hand out. 5-6. Viikonloppuna pelataan täällä Mikkelissä myös Marskin Pultti Cup sekä VSM Challenger-kisa naisten kaaviona. Tuossa 8 pelaajan kaavio. Challenger-palkintoarvo 500 euroa ja tässä VSA ammattilaiskisassa miesten palkintoarvo on 15 000 euroa. Sieltä joutuu tiikerin hyppäämään Cole ja venyttämään rystytakakulmaan. Ei tuota kuitenkaan saa. Toivottavasti Head ei out. Loukkaa itseään. 7-5. Joka pallosta taistellaan nyt. Kumpi menee 2-1 johtoon erissä? Court service. Hand out 7-5.
pääsemme mukaan peliin. Siis yhden pisteen johdossa. Sitten tekee kuitenkin helpon virheen ja 6-7. Loistava lyönti Kollilta tuonne Rytnikkiin ja koko katsomolta aplodit. Tärkeät pallot alkavat nytten karsiaa Koll vastaan. Ykkös sijoitettu Müller. Koll johtaa pisteellä. Hand out, ei tuolla. Hand out, 9-8. Pahassa paikkaa, helppo virhe Kollilta. Ja Müller pääsee tasoittamaan tilanteeksi 9-9. Tämän pallon voittajalle yksi eräpallo. Joutui äärimmilleen venyttämään Müller, pelastaa vain vaivoin. Ja tuohon ei enää kerkeä. Hieno lyöntisarja Kollilta. Ja karsia. Game ball. Kolmannessakin erässä. Eräpallossa. 10-9. Ja loistavasti pelaa Koll. On viemässä ykkössijoitettua laulukuoroa. Fourth game, Mr. Koll leads 2-1. Mr. Koll serves.
Lavoon. Welcome back online. First surprise of the tournament is possible. Cole leading 2-1 against number one seeded. Cole himself came from qualifications. Sula. Stroke. Where's he gonna hit me? Three love. Where? Oliko se nopea tilanne siinä? Kerkeää aavistamaan. Three love. Mutta tuo piste tuomitaan Müllerille. Mielenkiintoinen erä lähti käyntiin. Four love. Stroke. Five love. Nopeaan tahtiin. Siirtyy Müller jo 5-0 johtoon muutamalla strokeilla. Pääseekö Cole mukaan tähän erään vielä? Hand out. 1-5. Saa ainakin seuraavan pisteen helpolla virheellä. Hand out. 6-1. Nurkasta nurkkaa mennään. Tarkkoja lyöntiä molemmille pelaajille. Hyvää rannetyöskentelyä molemmilta. Viime hetkellä saavat pelaajat käännettyä vielä tuon lyöntisuunnan. Molemmat pelaajat joutuvat olla varpaillaan vastustajan lyöntien kanssa. Siinä olisi Müller saanut letin, mutta haluaa lyödä, koska Cole on hieman tuon T-pisteen väärällä puolella, mutta osuu pokalla palloon ja sieltä virhe. Stroke and out 8-2. And out 3-8. Viiden pisteen kaula on vielä sijoitetulla Müllerillä. Cole kuitenkin johtaa erissä 2-1. Vie tätä palloa. Müller kuitenkin pääsee takaisin pelin mukaan ja sitten saa upotettua tuon rystylyönnin aivan kiinni seinään ja voittaa pisteen. Then 3, game ball. Nopea erä ja näyttää siltä, että Müller tasoittaa tilanteeksi 2-2. Saamme 5 eräisen tästä ottelusta. Thank you.
Fifth game. Mr. Müller serves. Love all. Svet. Love all. And out. One love. And out, one all. Two, one. And we are back online. Two, fifth one. Game. Mr. Kohl has played excellent game against number one seeded Müller. Head out, two all. Important balls for both of the players. Sitten nostaa Olli Lintusmaisen loblyönnin Müller tuonne, mutta Kolsaa tuonne haettua. Hand out, 3-2. Molemmilla pelaajilla yllättäviä lyöntivalintoja, joten varuillaan saa olla painostuksen kanssa. Painostaa Kolle. Ain vaivoin saa Müller nuo lyönnit. Yes, 3-2. Mutta sitten Kollilta helppo lyönti melkein joutuu antamaan pisteenkin Müllerille. Pelastuu tuossa, kun tuomio on ainoastaan let. Siinä oli jo strokin aineksetkin. And out, three all. Erittäin mielenkiintoinen viides erä menossa. Valkoisessa paidassa ykkösjoitettu Müller. Ja mustapaitainen Kohl haastaa. Tasapäin. Painostaa tätä palloa. Sitten joutuu hand nostamaan helpon ylös ja Müller selän takana odottavassa ottaa. Five, three. Kahden pisteen karkumatkalle pääsee Müller. Pallo tuomitaan vanhaksi. 6-3. 6-3. Six, three.
joutuu nostamaan lopin, nyt on Müller narusta. Saako Kol käydettyä tuon? Miten tuomitaan? Osuiko? Hand out. 4-6. Ei. Näytti, että Kol epäonnistui tuossa, mutta pallo oli oikein. Yhtä hyvää kuin Olli Lintosen. Head out 7-4. Lobby menee aivan takanikkiin, eikä Kol tuota saa palautetta. Nyt joutuu takalasin kautta pelastamaan Kol. Ja sitten helppo pudotus Mülleriltä. Rysty etuu kulmaan. 8-4, left side. Tärkeä pallo Kollin kannalta. Mülleri on 4 pisteen karussa. 8-4. Liian kapeana tuon crossin suoraan Müllerin lapaan. Nyt on jo hieman liian tiukka paikka vai onko? Kol taistelee vielä. Müller lyö peltiin. Hand out 5-9. Vielä on Kollilla olien korsi tässä viidennessä erässä. Tuota enää saa pelastettua Kol. Nyt rupeaa hieman jaloissakin tuntumaan. Viimeinen pallo on mennyt puolustaessa. Müllerille 5 ottelupalloa. Yes, let. 10-5, match ball. Tuosta ainoastaan LED-pallo. Ja vielä taistelee Kol. Hienosti ranteella käännetty tuonne kämmen puolelle. Hand out, 6-10, match ball. Ero kuitenkin vielä 4 pistettä. Onko se liikaa? Yksikin voitettu pallo seuraavasta 4 riittää Müllerille. Joutuu takalasin kautta pelastamaan Kol. Saako Müller tuon hyödynnettyä? Ei. Nyt taas tasapäin. Jos paikka Kollille ei saa käytettyä. Sitten helppo virhe ja ykkösjoitettu Müller etenee kuin eteneekin toiselle kierrokselle, mutta tiukkaa teki. Hyvä taistelu Kollilta.